Se on Mörkö Travels. Tällä kertaa tarunhohtoisessa Lissabonissa. Portugali dekriminalisoi huumeet vuonna 2001. Mörkö Travels lähtee selvittämään, mitä tämän jälkeen on oikein tapahtunut. Dekriminalisointi Portugalissa tarkoittaa, että huumeiden käyttäjät on siirretty pois rikosoikeudellisesta järjestelmästä. Nyt huumeiden käyttäjät ohjataan sosiaalipalveluiden pariin. Eli huumeet ovat edelleen laittomia. Dekriminalisoinnin jälkeen täällä Portugalissa huumekuolemat ovat vähentyneet 90%. Hoitoon hakeutuvien narkomaanien määrä on kasvanut 60%. Täällä Portugalissa onkin nyt tällä hetkellä Euroopan alhaisimmat OD-kokemustilastot. Näistä positiivisista tilastoista huolimatta täällä edelleen käytetään huumeita. Mömmöjä myydään kadulla. Pelkästään tänne Iberian niemimaalle tulee tonneittain kokaiinia joka vuosi Etelä-Amerikasta. Sotahuumeita vastaan onkin nyt sillä tolalla, että moni Euroopan valtio alkaa lähestymään niin sanotun narkovaltion määritelmää. Tällaisia valtioita on Turkki, Montenegro, Albania, Italia, Espanja, Belgia sekä Hollanti. Jos tähän tilanteeseen ei aleta reagoimaan, niin piru on irti. Vähän niin kuin tuolla Rapakon toisella puolella. Narkovaltio tarkoittaa valtiota, jossa huumekauppa on merkittävästi vaikuttanut valtion poliittiseen, taloudelliseen ja yhteiskunnalliseen järjestelmään. Tällaisia valtioita on Meksiko, Kolumbia sekä Afganistan. Jos ei kerran ole väliä, onko huumeet laillisia vai laittomia, paska osuu joka tapauksessa tuulettimeen. Niin täytyy pohtia juurisyitä, miksi ihmiset käyttävät huumeita. Teidän onneksenne Mörkö Travelsin tuotantotiimi on tehnyt laajan empiirisen tutkimuksen asian tiimoilta. Katsokaa, 60-luvulla esitettiin niin sanottu eläintarhateoria. Huomattiin, että eläimet eivät käyttänyt normaalisti eläintarhassa. Jotkut tuijottavat vain seinää, jotkut pyörivät ympyrää. Voidaan laittaa uros ja naaras samaan häkkiin, ja niitä ei seksi kiinnosta. 70-luvulla alettiin tekemään niin sanottuja kokainirottokokeita. Laitettiin rottia häkkiin ja annettiin niille kokaiinia. Ja ne rotat jäi ihan jäätävään koukkuun siihen kokaiiniin saman tien. Sitten laitettiin rottia niiden luonnolliseen ympäristöön ja annettiin niille rottamaista tekemistä. Näitä rottia ei kiinnostanut se kokaiini ollenkaan. Vaikuttaakin siltä, että me ihmiset elämme jonkin sortin eläintarhassa tällä hetkellä. Epäluonnollisessa ympäristössä. Kuinka kauan sitä on taas oltu 4 seinän sisällä, katsomassa televisiota? Olisikohan aika mennä ulos, raittiiseen ilmaan, haukkaamaan vähän happea? Tiedemiehet ovat käyneet tutkimassa erilaisia metsästäjäkeräilijä heimoja ympäri maapalloa. Nämä tiedemiehet ovat kysyneet
näiltä heimoilta, että masentaako teitä ikinä. Nämä metsästäjäkeräilijät vastasivat, että meillä ei ole mitään hajua, mistä puhutte. Meillä ei ole edes nimeä tälle teidän ilmiölle. Masennus. Vaikuttaakin siltä, että jos ihminen elää metsästäjäkeräilijä elämää, häntä ei masenna ikinä. No, metsästäjäkeräilijä elämään ei ole enää paluuta. Se ei ole realistista. On kuitenkin mahdollista alkaa simuloimaan metsästäjäkeräilijä elämää. Miksi et rupeaisi tekemään puutarhurin hommia? Puutarhurin hommat on fyysisiä. Niitä tehdään ulkona. Voit puuhastella kasvien parissa. Kasvattaa oman ruokasi ja hengailla muiden kivojen puutarhurien kanssa. Vaihtoehtoisesti voisit ruveta vaeltamaan erämaassa. Erämaassa voi tehdä ruokaa nuotion äärellä, katsella tähtiä tai nukkua teltassa. Miksi et siis rupeasi harrastamaan metsästäjäkeräilijän elämää, eli hunter-gatherer maxingia? Onko mahdollista, että ihmisen aivojen sisällä on jonkin sortin God-mode, jonka pystyisi jotenkin unlokkaamaan? 1500-luvun alussa Ferdinand Magellan katseli horisonttiin täällä Lissabonin rannikolla. Hän mietti, onko mahdollista purjehtia maapallon ympäri. Magellanilla oli siis unelma, jonkin sortin päämäärä. Hän keräsikin itselleen retkikunnan ja lähti purjehtimaan tohon suuntaan. No, he kiersivätkin sitten Etelä-Amerikan kärjen ja edessä avautui uusi tuntematon valtameri. Tyyni valtameri. Magellanilla ei ollut mitään hajua, että kuinka iso tämä valtameri on. Hänellä oli jotain arvioita, mutta ne eivät pohjautuneet yhtään mihinkään. Nyt täytyykin pysähtyä ja miettiä, kuinka hardcorea on lähteä ylittämään tuntematonta valtamerta. Siinähän voi käydä ihan mitä vaan. Ruoka loppuu. Miehistö kaapinoi ja ottaa kapteenilta nirrin pois. Näistä uhkakuvista huolimatta Magellan ja retkikunta lähti ylittämään tyyntä valtamerta. No, he ylittivätkin sitten sen ja saapuivat Filippiineille. Siellä valitettavasti Magellan alkoi määräilemään ja tuputtamaan kristinuskoa paikallisille. Filippiiniläiset päättivätkin
tappaa Magellanin sitten. Ja hän menetti henkensä Filippiineillä. Mikset hommaisi jotain päämäärää elämällesi? Jotain unelmaa? Tai mikset ilmoittautuisi Mörkö Travelsin viralliselle metsästäjäkeräilijäkurssille? Nyt on aika jättää hyvästi Lissabonille. Ennen kuin nähdään seuraavan kerran, niin haluaisin sanoa, että jatka tutkimista. Unelmoi rohkeasti ja anna matkan inspiroida omaa tarinaasi.